Moikka ja tervetuloa Kauneustupen 12 Days of Christmas videolle numero 8. Mun nimi on Jenni ja tällä videolla mä näytän tällaisen aika perinteisen tavan tehdä huulia tälle joulukautena, eli tehdään tällä videolla glitterhuulet. Tällä videolla mä näytän, että miten sä saavutat täydelliset glitterhuulet ja mikä on kaikista helpoin tapa tehdä ne ja mitkä tuotteet sopii sitten kaikista parhaiten tän luukin tekemiseen. Niin kuin meikin tekemisessä ylipäätänsä, niin sun kannattaa aloittaa sillä, että sä laitat pohjan kuntoon. Mä oon äsken tuolla WC-puolella kuorinut mun huulet ja mä oon käyttänyt ihan vaan tällaista Lushista ostettua huultenkuorintaa. Sit pitää muistaa kosteutus ja mä oon käyttänyt aikas paksun kerroksen ihan vaan bepantteeniin ja sitä on vieläkin mun huulilla. Nyt koska mulla on aika paksu kerros tätä bepantteeniin, niin mä otan ihan vaan vessapaperia ja teen näin. Eli mä otin ihan vaan ton ylimääräisen kosteusvoiteen tosta pois. Ja nyt voidaan aloittaa sitten huulten rajaaminen. Mulla on tämmönen Mäkin huultarajauskynä ja tää on sävy Cherry. Ja tää on mun ainoa tämmönen punainen huultarajauskynä, jota mä käytän tätä. Eli aloitan ihan vaan rajaamaan huulet. Mä ihan pikkasen ylirajasin mun huulia, jotta niistä tulee enemmän semmoset symmetriset. Ja nyt koska mä oon rajannut mun huulet, niin on aika siirtyä huulipunaan. Mulla on tänään käytössä tämmönen Jeffree Starin tämmönen nestemäinen huulipuna. Ja tää on sävy Red Room. Mä käytän tätä oikeastaan siis sen takia, koska tää kuivuu mattapintaseksi, niin sitten tän päälle on helpompi laittaa kaikki glitterit ja tollaset. Ja tää myös auttaa sit siihen, että hampaisiin ei tuu sitten sellaisia punaisia jälkiä. Ja tää kannattaa kuiuttaa tälleen, ettei sitten tuu sellaisia rajoja ja tyhjiä juttuja. Tiedättehän. Näissä Jeffree Starin huulipunista ja näissä nestemäisissä huulipunissa on se hyvä puoli, että nää kuivuu tosi nopeasti. Sit kun tää on nyt kuivunut, niin kannattaa tarkistaa hampaat. Tää seuraava vaihe on semmonen, tai siis tää glitter-vaihe on semmonen, missä mulla oli aika paljon ongelmia ennen kuin mä tajusin tämmösen hyvän kikan tähän näin. Elikkä ton Jeffree Starin huulipunan. Aloitetaan nyt tää hauskin osuus tästä. Eli mä laitan nyt tähän nyksin tällaista glitterliimaa. Ja mä laitan sen tällä Sigman F75 peitevoidesiveltimellä. Mä teen ihan vaan sillä tavalla, että mä laitan tätä liimaa pikkasen tähän siveltimelle. Kun mä en jaksa alkaa laittaa sitä mihinkään käteen. Ja mulla ei sellaista alustaa tässä näin, niin laitetaan ihan vaan huulille tätä sitten. Sitten mulla on yksin tällaista punaista glitteriä ja mä laitan tätä glitteriä tähän korkkiin ja kastan tämän saman siveltimen tänne. Ja nyt alan lätkiä tätä glitteriä huuliin. Jos toi liima kuivuu, niin tätä liimaa voi laittaa siis ihan huoletta lisää. Ja sit siihen päälle vaan tuota glitteriä. Ja molempia näitä kannattaa laittaa ihan siis koko huulille. Eli mähän teen siis sillä tavalla, että mä painelen tän glitterin tähän näin. Niin sit se oikeasti tarttuu siihen liimaan, eikä sitten lähde mitenkään tyhmästi. Mut musta tuntuu, että me ollaan nyt valmiit tän kanssa. Ja aika kiva lopputulos. Vaikka itse sanonkin. Eli tältä näyttää valmis lopputulos ja mä itse tykkään glitterhuulista tosi paljon, vaikkakin ne tuntuu vähän semmoiselta epämiellyttävän tuntuisilta. Sitten mä tykkään myös sen takia tästä glitterjutusta, koska tällä saa tosi juhlavan lopputuloksen. Jos laittaa vaikka vaan ripsaria tai jotain ja sitten laittaa tällaiset huulet, niin on silti tosi semmonen niin kuin ihanan joulunen fiilis. Hei, oikein hauskaa joulun odotusta ja nähdään sitten seuraavissa jutuissa ja muista tilata tää Kauneustupen kanava ja käy tilaa myös mun oma kanava, joten hauskaa joulua, moikka!